No nyt ollaan jännää äärellä. Veikkola Skeittiparkki. I never heard about this place, no. Tää on hyvän näköinen tää ditsi. Tää on kestänyt, kun tossa on tämmönen metallipleitti. Aika HC-kokonen. Miehekkäkäin kokonen. Hyvän näköinen kurvi. Joka vieläkään käsi toimi. Pannutin kuulijassamia treeneissä. Vähän liian väsyneenä. 5 tunnin ajomatkan jälkeen. Sitten meni fiftari, lipsahti hyllylle. Mun lähti niinku lauta jotenkin jaloista. Mä otin koparista kiinni tälleen. Niinku näin, että mä en tippuisi sinne kaareen sisään. Mut sit niinku mulla olikin sen verran vauhtia, että se niinku jökkäsi. Sit mä niinku rullasin mun käden yli. Silleen, että noi sormet vääntyi niinku tosta yli. Silleen niinku flip. Niin ai. Sitten on nyt 2 kuukautta. Ei oo vieläkään ihan kondiksessa toi käsi, mut onneksi mä saan jo näin hyvin nää sormet alas, että toi nimetön se ei mene tonne alas asti, mutta ihan hyvä. Pystyy soittaa kitaraa. Mulla oli nimittäin aika huolissa. Mut hei, katsotaan sitä skeittiparkkia. Toihan näyttää ihan hyvältä. Metallikopari tässä reunassa, tai siis metallikulma. Aika hyvä. Pieni kurvi, missä on kans metallikulma. Aika hyvän näköinen. Mut sit grand prize. Maneri miniramppi. Vähän hymyilee, muutamia reikkiä, mut eiköhän siinä nyt jotain saa. That's what she said, sanoi toi Valeriin tuolla. Nyt katsoi flättireili, josta ländetään miniramppia päin. Mitäs ihmettä? Miksi se on tossa? Onko se laitettu ennen kuin toi miniramppi on tullut? Kokeillaan hyppää toi flättireilikin joku. Se on vähän myös noi vauhdit silleen niinku kyseenalaiset, kun siis kato. Se menee tolleen niinku suoraan ramppia päin. Ja sikahauska. Aika fileistä tästä mestasta yhdestä jutusta myös, mikä ei liity tähän parkkiin, mutta tässä on tämmönen kunnon hiekkamäki. Ja mä ajattelin, että mä ehkä plästäisin tuolla autolla siitä ylös. Tulee hauskaa. Okei, kokeillaan vähän. Oh shit, on X-Game mode! Taas sulla on noin parhaat skeittikengät jalassa. Platformi Martensit. Oho, näkyykö hame alla? Nyt. Sos. Hei. Haluaisin kokeilla mennä tätä. Et saa. Sori vaan. Balleriina on oopperan kummitusta tanssimassa nyt viikoittain. Menkää kattoo oopperan kummitusta. Loppuun myyty. No, toivottavasti saitte lipun. Hei, tässä on tämmönen hyppyrikin. Pieni jökky vaan hyppyriin, mutta joo. Venttu ry, Veikkolan nuorten tuki. Kisapolku 1. Noniin, kisasta settiin. Vähän jännittää tää kyllä, kuinka pahasti nää tulee jökkiin ja kuinka pahasti menee renkaat läpi. Vähän on nimittäin reikäsen oloinen, mut hitsi! Tää olisi ihan superhyvä miniramppi, jos taisi ehjä. Kato, tää iso osuus. Tässä ei oo ku tuolla puolella yksi reikä tossa kohtaa. Niinku miehekkään kokoinen jo tää. Tai henkilön kokoinen. Tsekkaa nyt. On kyllä aika iso extension. Joo. Laina, hei, varovasti muuten siellä on niitä lasisirpaleita. Moi moi! Moi. Semmonen skeittiparkki etiketti juttu, että jos tuot lasipullon skeittiparkille, niin vie se lasipullon mukana pois sitten. Nimittäin ne aina rikotaan, jos ne jätetään roskiksen viereen jollekin kerättäviksi. Niin jos tuot lasipullon parkille, vie se lasipullo pois mukana. Nice. Thanks. Tää onkin. Onkohan tää ihan skeitattu, mutta tässä ei ollut paljon harjoittavaa tässä osuudessa. Mies raskaassa työssä. Mun R-tiimiläinen opetti tän mulle. Veikkolan ennätys. Ihanaa. Istu. Hyvä. Sitä minäkin. Oho. No, saa ihan hypätä. Wow. Ronkale.
tullut niin lellitty äijä, kun on pelkästään betoniparkkeja nykyään. Niin, en mä osaa enää tälle asfaltille skede ollenkaan. On tosi rappin tuntusta. On aika kuuma. Toi on yllättävän hyvä kurvi. Aika korkea vaan, mut mukava just noihin kruukseihin. Mun pyörii tää koko aika, onko se hyvä? Se on paras. Silleen V-logea kuvataan. Ai jaa. Sä oot ihan pro. Vlog life. Eiku enää on V-logeja, nää on skettivideot. Älkää kutsuko näitä V-logeiksi, nää on skettivideot. Mä menin jo toisen kerran ympäri. Just muuten Napalminkaan 4 uuden laudan tilauksen. Ja kestää varmaan 2 vuotta mulla ne laudat. Arvosana ois 2,5/5, jos sitä pystyis skeittää kunnolla. Pitäisikö olla perusteluja vähän? Ei tätä voi skeittaa oikeesti, toi kaartus on niin huonossa kunnossa. Tää kurvi on hyvä. Tää iso. Toi pieni kurvi on hyvä ja toi päätydiffi on hyvä. Kurvi on mä luulen, että se on tehty silleen, että siellä voi hyppää BMX:lläkin vähän fiksummin. Mut siis jos tohon oppii hyppäämään, niin pystyy hyppää aika moneen muuhunkin kurviin. Mut tässä on siis tämmöset niinku näin laatiokin. Kyllä tosta menee, mutta ei se kovin mukavaa. Hyvä, mä koitan tehdä jonkun grindin vielä tähän. Vähän on kaare edes poltettu jotain notskiikin, että on mennyt tää asfalttipilalle. Oi, toi on oikein liuku. Entäs sitten toi? Mennään kokeilemaan sitä. Tää näyttää vähän vaaralliselta jotenkin. Tää on niin vaarallinen, kun tää on täynnä näitä reikiä. Ei tämmöstä sais pitää edes. Et kaupungille kannattaako sun kokeilla tätä edes? Mä luulen, että mä pystyn spottaamaan noin. Tää on vaarallisen. Tulee kaaresta alas ja sit ottaa kiinni. Mä en ehkä haluis, että sä teet tästä. Vähän tyypä. Oi, tässä on hyvät säteet ainakin. Oivat yhdet säteet. Tämmösiä pitäis tehdä enemmän. Liikaa näitä reikiä. Tää on hyvä säteeltä. Tää ei oo liian jyrkkää eikä liian loiva. Jos tää ois mun kotiramppia tai kunnossa, niin mä oisin kyllä niinku fileissä. Kyllä tää pitäis ensin laittaa kuntoon. Tää ois kunnossa tää ramppi, niin mä varmaan tulisin skeittää tätä niinku semi usein kesäsi. Oikein lähdetään mennä. Ei kun, niin se flättireili. Kiitti kun kuvaat. Hehe. Mulla on kädet ihan mustikassa. Me poimittiin mustikoita äsken. Ihana leppäkerttu. Mä en ois nähnyt tänä kesän leppäkerttua vielä. Miksi sä oot skeitannut vahingossa yli? No ei, se onneksi istuu just tässä missä pitääkin. Hyndäli, joka ei voi ajaa. Mut niin, hei, mun piti puhua tosta Mitä? Bless! Tsekatkaa! Mikä? Tässä on metallirunko. Let's go! Mä pelkäsin, että tää on niinku puurunkoa, et eihän tää niinku, tää on ihan ohi. Tää on metalli. Vitsi mitä hyvä. Kirkkonummen kaupungille terveisiä, että Veikkolan miniramppi. Tää on hyvä. Älkää heittäkö tätä ainakaan roskiin. Nimittäin jos te ette halua tätä kunnostaa, niin sit tää viedään jonnekin muualle. Nimittäin tää on ihan sika hyvä ramppi.
jos tää on vaan kunnossa. Tää on täynnä näitä reikiä vanerissa, niin tätä on vaarallinen ajaa. Mutta kun tää on fiksusti ajateltu ja tehty metallirungosta, niin ai vitsi. Tän pystyy ihan hyvin uusiin. Ihan sikasiistii. Tää on hyvä rampi. Pääkaupunkiseudun yksi parhaimmista, jos tää on kunnossa. No niin. Flättireili. Mallia. Ruosteinen 4. Tää vähän näyttää harjaatellut. Joo, tähän suuntaan ei ihan hirveästi kannata skedeä, kun tästä tulee tää miniramppi vastaan. Mutta tästä olisi ehkä yksi linja, mitä vois mennä tonne päin. Kokeillaan, mutta tää kyllä tarvii waxia ja harjaa. Joo, next game on for sure. Joo. Ja tuoksuja. Tää ei oo se mun paras. Mulla oli semmonen kirsikän tuoksinen, se oli niin hyvä. Jaa. Ai, hyvinhän se liukkuu. Hui! Tää on vähän tiellä tää. Oh! Oh! Joo, X-Game mode. Wow. Vähän jökki toi sammaltas vähän. Ihan hyvä reili. Mä oon ihan hyvin läntää. Tää vikaa. Otan kaiken takas mitä sanoin näistä. Suoraan rampia. Mä kuumottaa. You can do it. Sattuko? Tää käsi kyllä kipeä. Yeah. Kyllä jotenkin aina jännittävä hyppää tyttää. Tää Fronapower transferi, se olisi siisti. Ois mennyt! Tää on niin outoa, kun aina ekat yritykset menee aina kaikista parhaita. Tää kun menee, niin mä oon kyllä oikeesti pitäis. Mä en oo ikin tehnyt tätä ennen. Niinku hyppäsin, että milloin se pitää tehdä. Tän laudan pitää olla aika tälleen niinku näin täällä, niin sit sen saa tasaisesti. 100 tries later. 2 hours later. Oh! Mä kiljasin vähän. Ei saa, että... En tiedä, onko katsojien korvista kivaa, mutta se on kiva. No! Oi. Olla tekee jotain ekstraa, jos pääsee yrittää tulla mitä piti. Jos mun lauta lähtee parkilalta, se on tulossa sua päin, niin väistä mieluummin, älä yritä pysäyttää. Tää on niin iso painava ja kohlo, niin jos se tulee nilkalle, sattuu ihan sika. Ja muutama yritys vielä. Kiittikö kuvasta? Ole hyvä. Ihanaa. Mä en oo ikinä tehnyt tota, vaikka vois luulla, että ois. Ja ballerina. Hei, kiitos kun olit video Veikkola Skeittiparkista. Pistäkää tää parkki kuntoon. Tää olisi hyvä parkki muuta, jos nää vanerit vaan uusis. Oli hauskaa, yllättävän hauskaa. Nyt me lähdetään skeittaa sitä, minkä takia me tultiin tänne Kirkkonummelle, eli Kirkkonummen uutta puulia. Siitä ehkä video vasta myöhemmin. Hei, tsiikataan. Ai niin! Meidän pitää ajaa toi ylös. Hippa. Jännittävää.
Oli hauskaa. Ei kerrota kellekään. Ei. Älkää kertoko kellekään. Tsiikata.